Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Jaha, Venäjällä taas on pudottu. Milloin ikkunasta, milloin parvekkeilta. Oliko tämä nyt sitten ikkunasta tällä kertaa? 46-vuotias merkittävä henkilö, yhtenäisen Venäjäpuolueen poliitikko Vladimir Jekorov löydettiin keskiikkopäivänä kuolleena kotinsa edustalta. Hänen uskotaan pudonneen kuolemaan kotinsa ikkunasta, kertovat venäläislähteet. Ja ei tietystikään epäillä mitään vilppiä tai mitään sellaista. Ee, tuota niin, Tämmöistä tämä on tuo Venäjällä. Kannattaa siellä olla huolissaan, jos menee mihinkä lähellekään ikkunoita tai parvekkeita ja on vähäkään huonossa väleissä Putinin tai hänen hallintonsa kanssa. Siellähän näitä presidenttiehdokkaitakin on nyt jo tämä naisehdokaskin korkein oikeus vielä oikein hylkäsi hänen mahdollisuutensa asettua presidenttiehdokkaaksi. Ja sitähän on siis puhuttu pitkään, että se tavallaan on heikkouden merkki, tietysti Putinin hallinnolta, ettei ne uskalla edes tämmöisiä lähes tuntemattomia naisehdokkaita, joka, joka tuota, olisi sitä mieltä, että se Ukrainan sotakin olisi hyvä päättää. Mutta sitä Putin ilmeisesti varoo, että hän ei päästä yhtään sellaista ehdokasta, joka julkisesti ehdottaa sitä, että Venäjällä olisi paljon muutakin tekemistä kuin käydä sotaa että pitäisi huolehtia omasta kansasta ja sen hyvinvoinnista ja, ja, että on leipää pöydässä ja sosiaalihuolto pelaa ja, ja, ja näin poispäin. Mutta tämmöistä se maailma on ja pitäkää nyt teki silmällä, kun jos satutte Venäjälle menemään, mutta tuskinpä teistä kukaan oikein on vedossa, niin että ei nyt, ette mene parvekkeiden eikä ikkunen luo, jos Olette Venäjän hallinnon kanssa eri mieltä. Toivottavasti Suomessa ei tarvitse samanlaisia raportteja tehdä, mutta kyllä meillä koko ajan ihmisiä, joka päivä tulee näitä murha- ja tappojuttuja. Tietysti ne on nyt tulleet tapetille, mutta kyllä se tuntuu, että tämä rikollisuus ja väkivalta on karkaamassa pikkuhiljaa käsistä. Jos te katsotte, mitä ihmiset yleensä katsoo? Ne katsoo rikosjuttuja. Eli jos tämmöinen tavallinen ihminen, siis nuoret, ne ei katso tavallisia TV-ohjelmia välttämättä, mutta nettiä. Ja netissä, vaikka siellähän tapetaankin vasta kovasti. Eli siellä netissä tapahtuu kaikkia raiskauksia, tappoja, mitä kaikkia tahansa. Ne voi olla siis tämmöisiä animaatioita, mitä tahansa siellä... se. Seuranta ei oikein näytä toimivan. Se on enemmänkin, nämä amerikkalaisetkin somejat, enemmänkin tämmöistä poliittista toimintaa harrastaa. Ja siellä on sitten vielä kaikkia tortileja ja kaikkia, joilla voi sitten sellaista luvatontakin materiaalia esittää. Mutta että jotkut ovat laskeneet, että kuinka monta murhaa, väkivallan tekoa, raiskausta, seksiaktia tai muuta tavallinen nuori, jo ihan nuorikin näkee päivän aikana, jos sen selailee siellä internetiä. Vanhemmathan eivät yleensä hallitse ollenkaan lasten käyttöä. Ainakin hyvin paljon on, että ei vanhemmat edes tiedä. Ja nuoret osaa kaiken maailman systeemejä, millä. Ja tämä huippu on, että tosiaan levitetään alaston kuvia toisista ihan nuorista lapsista. Ajatelkaa, jos te olette luokassa oppilaana ja teidän alaston kuva levitetään kaikkien oppilaiden naurettavaksi. Ja kun sen voi tehdä sillä tavalla, että ei ole kysymys edes oikeista kuvista. Osahan lapsista on niin ympärtämättömiä, että he laittavat omia alaston kuviaan. Niin pojat kuin tytötkin, ja ilmeisesti aika paljon tytöt nykyisin, jostakin syystä sinne, että ajattelevat jotenkin, että itse tuntua nostaakseen tai jotakin sellaista he sanovat. Ja sitten kun niitä levitellään. Mutta kun sitten on näitä ohjelmia, joilla kuka tahansa voidaan ihan pätevän näköisesti riisua vaatteista. Ja näyttää ihan, ihan koska tuskinpa ne, jotka sitten niitä kuvia näkee, näkevät sitä ihmistä oikeasti luonnossa. Ja kun ne ohjelmat on niin hyviä, että ne menee aika pitkälle pystyvät jo näkemään ja arvioimaan ne suhteet, että niin ajatelkaa sellaista, jos ihmisten intimiteetti alkaa hävitä kokonaan, että se, tämä sinun kehosi itse olet niin kuin, tavallaan, sä et voi enää määrätä omasta näkyvyydestäsi, etkä mistään tämmöistä intiimistä suojasta. Ja se on aika raskasta monellekin ihmiselle, varsinkin nuorille. Eli kyllä näihinkin asioihin jotakin tarttisi tehdä. Kiitos teille ja tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukuttakin saa. Mennään eteenpäin. Kiitos paljon. Hei hei!